No niin. Hyvää juhannuksen odotusta kaikille. Auotaas taas vähän paketteja. Elikkä tässä kuussa nyt näitä paketteja tuntuu tulevan siihen malliin, että pitää ihan splittailla tätä paketin aukomista useampaan palaan. Otetaan nyt tällähästä. Ei lue mitä paketissa on. Ohut levy. Mitä täällä on? Duplicate tissue paper. Eli täällä on ilmeisesti lämpöä, jonkinasteista lämpöä johtavaa liimaa, tällaisia arkkeja. Joku ideahan minulla on niissä ollut, kun minä olen niitä tilaillut. Nyt avataan seuraava paketti. Decoration lukee paketin päällä. Pitää ihan katsoa tuolta tilaushistoriasta, että mitä hitsiä. Näin mä tällainen 100x100. Onkohan tää nyt 3 mm termopädiä. Seuraava. Fun cooling. Ihme nyssäköitä. Täällä on nämä joku pussi sisällä. Fun coolingista löytyy double coated tissue, eli samanlaisia tarranpalasia kuin kun tuossa ensimmäisessäkin. Duplicate tissue tape, eli 2,5 teippiä siilien liimaamiseen. Okei, eli siinä on nyt jotain, onko toi 15x15 ja tää oli jotain 25x vai 50x50. Mene ja tiedä. Ja täällä on lisää näitä. Samaa kokoa pari pussia. Interesting. Täällä on sitten taas jotain mattoa. Eli täällä on 1,5 mm. 1,5 mm termopädiä. Toi on todennäköisesti 3 mm. Mitäs täällä on? Description contents. Ei saa mitään havaintoa. Toi ei oikeastaan mitään käryä, että mitä täällä on? Ei ymmärrä Kiinaa hän. Jaha. Täällä on tällainen RCA-jatko. Miksi niitä on yksi kappale? Olenko minä tilannut niitä vain yhden kappaleen? Ei pienitäkään hajua. 1, 2, 3,
4. 5. Sitten tämä 6. paketti, joka on vähän isompi. Joka itse asiassa vähän kolisee. Mitä täällä on? 1, 2. Jaha. Omasta mielestä minä tilasin näitä 3. Eli. Palikka, mikä murjoo DisplayPortista. DisplayPortista joko. DVX:i. HDMI:ksi tai VGA:ksi. Ja näitä on 2 kappaletta. Omasta mielestä minä tilasin näitä 3. Mutta joo, tällä hetkellä paketit tuli juhannukseksi. Ja nyt meillä alkaa selvittämään, että mitä minä olen oikein tilannut ja mitä minä oikein sain. Vähän sellainen kutina, että nytten ei mennyt ihan homma oikein. Mutta katsellaan, ihmetellään. Hei hei!